Nu blir det 50 minuter på finska när vi fortsätter med Sisuradios Norrland tänään, Norrland idag. Välkommen! I Haparanda har man gett ut en bok om Hermanssons handelsbod. 100 år handelshistoria. Vi träffar också Andreas Nordman från Östersund. Han har lärt sig finska alldeles på egen hand. Och enligt honom är finskan ett logiskt språk. Så logiskt att han har lärt att det har hjälpt honom till och med att förstå matematik. Jag heter Mauri Junes. Tervetuloa Sisuradion Norlanti tänään kuulolle. Haaparannan keskustassa on vieläkin pystyssä Hermanssonin kaupparakennus, ja nyt siitä ja suvusta on julkaistu kirja Hermanssonin kauppa, 100 vuotta kaupan historiaa. Östersundilainen nuori mies Andreas Nordman on opiskellut suomea aivan omasta aloitteestaan ilman mitään sukusiteitä Suomeen. Hänestä suomen kieli on oikeastaan looginen järjestelmä, ja se on auttanut häntä ymmärtämään matematiikkaakin. Lungviikkilainen Eila Hakkarainen ja tässä on vasta tuli sähköpostia Kalle Juntilta, että tuo Hermanssonin kirjan ruotsalainen tekstikin on kirjoittanut Seija Harlin ja Kalle on vain tarkistanut sen oikeellisuuden, että oikein pitää olla oikein. Nyt tapaamme östersundilaisen nuoren miehen 24-vuotiaan Andreas Nordmanin. Hän on opetellut suomea aivan omasta aloitteestaan ja syykin on tavallisuudesta poikkeava. Suomen kielen loogisuus. Siitä hän sanoo olleen hyötyä matematiikan opiskelussa. Minä olen Andreas Nordman ja olen itse opetellut suomen kieltä. Minä olen kotoisin Östersundista. Mistä sinä saat idean alkaa opetella suomea? Kaikki alkoi, kun minä kävin lukiossa. Ja minä tunsin, että olin niin huono kaikissa. Esimerkiksi matematiikassa ja englannin kielessä. Ja sitten tunsin myös, että halusin osaa jotakin, mitä toiset eivät osaa. Ja huomasin, että kaikki eivät tiesi jostakin Suomesta. Esimerkiksi kuka on Suomen presidentti. Ja he eivät tiesivät, kuka perusti Helsinkin. Ja sitten keksin idean, että minä haluan kuulla vähän suomea. Ja minä huomasin, että suomi on looginen kieli. Oikeastaan suomi ei ole kieli minulle, koska minä voin tehdä niin paljon asioita sen kanssa. Suomi on oikeastaan yhdistys, looginen järjestelmä, jolla on kommunikaatiomahdollisuuksia. Se on myös oppas. Minä voin oppia kaikki suomen kielen kautta. Esimerkiksi matematiikka. Kuten sanoin ennen, minä en ollut niin hyvä matematiikassa. Mutta sitten kun minä olin oppinut suomea, huomasin, että minä voin ajatella loogisella tavalla. Siis Suomi on opetellut minua ajatella loogiselta. Miten sä käytit sitä matematiikassa? Minä ennen, sillä aikaa kun en osannut suomea, niin minulla oli vaikea ajatella. Mutta nyt kun osaan suomea, niin Suomi on opetellut minua ajatella loogisella tavalla ja minä olen kehittynyt puoletta. Ja Suomi on vahvistunut itsetuntoni. Miten sä opettelit suomea? Miten se tapahtui? Ensin minä löysin sivun internetistä, joiden nimi oli Ymmärrä suomea. Ja se sisältyi tekstiä. Ja sitten oli nauhoitettu ääni. Ja sitten minä yritin lukea itse ensin. Sitten kuuntelin ääni. Ja sitten olen katsonut paljon elokuvia suomalaisista. Ja kuuntelen radiolta. Ei ainoastaan siis radiolta, vaan myös Suomesta, Ylen, Radio Suomi. Ja sitten semmoinen Disney-elokuvia, joka olen katsonut lapsena. Se on myös hyvä. Ja itse olen puhunut paljon ihmisten kanssa internetissä ja olen myös ollut jäsen Suomi-killassa Östersundissa. Kuinka paljon siitä on hyötyä internetistä, että siellä tapaa toisia, jotka puhuvat suomea? Se oli keskusteluohjelma ja löysin kavereita internetissä, joka puhuvat suomea äidinkielen. Ja minä puhuisin heidän kanssa.
Missä sinä olet lukenut suomea? Minä sain oma opettaja, kun kävin lukiossa. Myös hän auttoi minua paljon ja minä sain keskusteluharjoitusta. Ja sitten hän olet ollut Matarengissä. Minkä koulun sä siellä kävit? Se oli Tornionlaakso kansanopisto ja siellä opiskelen myös suomea. Entä nyt kun sinä olet takaisin Östersundissä, miten täällä käy suomen opiskelu? Se oli vähän vaikeaa, mutta yritän lukea kirjaa, minä yritän puhua internetin kanssa ja nyt sain mahdollisuuksen puhua radiossa. Jos joku toinen haluaisi oppia suomea, jolla on samanlainen tausta, että ei ole suomalainen, mitä neuvoja sä antaisit? Minusta kaikista tärkein ei ole kommunikaatio, vaan että oppin niin paljon samanaikaisesti. Kuten sanon ennen, suomi ei ole kieli, vaan yhdistysvälille looginen järjestelmä, jolla on kommunikaatiomahdollisuuksia. Onko se niin, että sä oot erityisesti looginen ihminen, jollekin toiselle, joka minä olen looginen ajattelija. Mitä sinä harrastat muuten? Minä tykkään paljon loogisista asioista ja pelaan paljon sakkia. Ja siellä on myös, että ajatellen loogis. Ja matematiikka olen kiinnostunut. Mutta suomi on erilainen, koska ennen en tykkännyt matematiikasta. Ja se on mahtava, että voisin opiskella matematiikkaa suomen kielen kautta. Minä en tarvinnut harjoitella matematiikkaa, vaan minä voin saada taitoani matematiikassa suomen kielen kautta. Se on mahtavaa. Miten se tapahtuu? Onko niin, että sä käytät suomalaisia oppikirjoja? Minulla on suomalaisia oppikirjoja ja matematiikan oppikirjoja, niinkö? Kielioppikirjoja. Mikä suomen kielessä on sitten sitä loogisuutta? Millä lailla suomi on looginen? Että kielioppissa ei ole poikkeuksia. Se seuraa oikea kaava. Oliko sinusta helppo oppia lukemaan suomea? On hyvin helppo. Minkä takia ruotsalaisille toisille ruotsalaisille on niin vaikeaa? Jos he eivät ole loogisia ajattelee, ehkä on. Koska se vaatii vähän, että sinun pitää olla kreatiivinen. Sinun pitää halua. Siis taistella. Saada tämän taitoa. Suomen kieli ei tule ilmaiseksi. Mennäänkö sitä? Niin. Kuinka paljon sä käyt Suomessa? Kun olen Tornionlaaksossa ja Matarengissa, siellä oli niin lähellä Suomen puolella, että minä pystyn kävellä. Siellä oli paljon, mutta ennen sitä olin myös Vaasassa ja Helsingissä. Kuinka paljon internetti korvaa sitä, ettei voi käydä paikalla? Kuinka tärkeä sinusta internetti on kielen oppimisen kannalta sinulle? Se on hyvin tärkeä, koska minut lähestyy suomen kielen siellä. Entä musiikki, suomalainen musiikki? Se on hyvä. Mistä musiikista sä pidät? Irvin Goodmanista, Eppo Normalista, Kaija Koosta ja lasten musiikista. Niin kuin Sininen uni. Jos mä soitan yhden levyn, minkä levyn sä haluaisit kuulla? Ei tippa tappaa, Irvin Goodman. Saisinko kertoa vähän pienen vitsin ennen kuin tiedätkö, miksi Suomen presidentin risteily järjestetään juuri virolaisella laivalla? Tarja Halonen presidentin risteily järjestetään jätekoon kanssa painiskelevan Tallink-yhtiön laivalla. Halusen tausta jotkut tekivät päätöksen risteilyn järjestämisestä Tallinkilla heti laivayhtiön tiedotettua, että se ei aio heittää Halusen kannattajaa keskelle Itämerta, vaan laskee vasta maissa Helsingin viemäriverkostoon. Näin Andreas Nordmar Östersundista. Ja tuo ei tippa tapaa, se soitetaan toisella kertaa. Mikko Kuustonen, Tulilientä ja Diesel.